Oikeesti mua vähän hävettää. Tää mun pinkkinaula enää. Hello kaikki! Oikeesti mä sain ihan mahtavan videoidean. Nimittäin YouTubeen on tehty paljon kaikkia tällaisia ruokahaasteita. Et esimerkiksi vaikka syödään 24 tuntia pinkkiä ruokaa tai jotain muita värejä. Joten mä keksin, että tän päivän ajan kaikki on pinkkiä. Oikeesti hyvää päivää! Okei, tarkoituksena tässä nyt ei kyllä ole se, että mä alan mitään seiniä maalaa pinkiksi, mutta mä koitan tehdä tänään mahdollisimman paljon kaikkia pinkkejä valintoja. Ai niin, ja sitten mä en aio tänään myöskään kiinnittää huomiota ruokaan, eli koska mun mielestä nämä ruokahaasteet on jo aika nähty ja niitä on tehty jo niin paljon, niin mä nyt en aio välittää ruoasta, ja sitä paitsi mä oon nyt täällä opistolla, ja täällä mä en oikeastaan voi vaikuttaa siihen, mitä meillä on ruoaksi, joten parempi vaan, että nyt tänään kaikki muu on pinkkiä paitsi ruoka. Tai kyllä mä varmaan aion jotain pinkkiä ostaa ruoksi, mutta katsotaan. Mulla on tänään siis totta kai pinkit vaatteet, eli tällainen pinkki villapaita ja sitten tällaiset vaaleanpunaiset housut ja pinkit sukat. Pitäisikö pizza kun sun palateli? Okei, nyt mä teen jonkinlaisen pinkin meikin. Mä ajattelin, miten mä voisin olla tästä pinkin. Niin mä varmaan laitan tästä paletista jotain pinkkiä luomivärisävyä ja sit jotain pinkkiä huulipunaa tai jotain muuta tällaista, niin jotenkin tästä nyt saadaan pinkki. Ja hei, mulla on pinkki meikkipussikin, joten... Noniin, tässä olisi nyt mun pinkki meikki. Ja sitten mä laitan vielä tällaiset vaaleanpunaiset korvikset. Näin. No niin, nyt seuraavaksi mä laitan hiukset. Multa löytyy pinkki harjo. Ja sitten mä laitan tällaisella vaaleanpunaisella scrunchilla jonkun ponnarin. Okei, nyt jos joku sanoo, että mä en näytä pinkiltä, niin... Ja lisäksi mun puhelimen kuoretkin on vielä pinkit. Oikeesti kattokaa miten hienot. Mulla ei ikinä ollut näin hienoja kuoria. Mutta seuraavaksi mun pitäisi poistaa nämä vanhat kynsilakat ja laittaa uudet pinkit. Ja multahan löytyy vaaleanpunasta kynsilakan poistoainetta. Joten nyt poistetaan. No niin, tällä lähtee. Laura vlogi. Joo. Laitatko pinkin ja repun? Tänne. Mä pöin limun pikkuliskon repun ja laitan sitä nyt tänään. Pinkki takki. Mulla on pinkki käsipyyhe. Mulla on muuten pinkki saippuakin. No niin, nyt me mennään syömään. Ja meillä alkaa vastaa 10:30 koulu, joten meillä on tässä vielä tunti aikaa. Oikeesti mua vähän hävettä on näin pinkki. Ja sulla ei oo pinkkiä hiuksia. Pitäis ottaa noin reita hiukset, niin sit mä ainakin ois ihan pinkki. Joo, leikataan mun hiukset, joten leikataan sun pää. Joo. Niin mulla alkaa tässä nyt ihan just toi tunti. Ja meillä on oikeastaan tuolla auditoriossa tänään vaan jotain, en tiedä mitä, mut ei oo vissiin mitään niinku normikoulua. Mutta nyt mennään! Mä katson juokse täällä teidän eessäni. Tässä me ollaan menossa kauppaan. Kai sulla on pinkki lompakkokin. On, mulla on muuten pinkki lompakko. Siis mä lainasin mun pikkusiskon pinkkiä reppua. Ja siinä on tämmönen pinkki tupsukin. Hei Reetta, mä saisin nostaa ton. Saatko? Saisin nostaa, se on pinkki. Ota pallo. Olisiko mitään toi pinkki joulukuusi, mä saan senkin.
Later. No niin, nyt on kaupasta selvitty ja mä nyt ostin pinkkejä karkkeja ja sit pinkkiä limpparia, joten näitä mä varmaan kohta syön. Ja hei, mä ajattelin, että mä voisin laittaa uuden IG-kuvan, koska tässä on pinkkejä kukkia, joten mä saan laittaa siis tän. Ja sitten samalla mä varmaan käyn kommentoimassa joidenkin ihmisten IG-kuviin ja mähän saan nyt kommentoida pelkillä pinkeillä emojeilla, joten nyt kaikki saa sitten pelkkiä pinkkejä sydämiä multa. Täällä me Saran ja Anninan kanssa chillataan. Jee, jee. Ja miten sun pinkkipäivä on mennyt? No siis, aika pinkisti. Niin. Mut sä et sais käyttää tuo kameraa. Niin, koska tää ei oo pinkki. Mä pettäis mun tarkkaan olla, niin mä en sais kävellä tässä lattialla. Mä en sais kattoo noihin seiniin. Niin. Tämä ei ole tietääkseni pinkkiviltti. Ja mun tietääkseni sä oot kantanut tätä melkein koko päivän mukana. Mä en oo koskenut siitä, että nää paitsi nyt. Niit. Nyt me yritetään saada tän pleikan kaa jotain. Ja siinä on meidän mökö hattivakki Sara. Me oltiin äsken Reetan, Lotan ja Saran kanssa vähän laulelee Singstaria, paitsi että ne mikit ei vaan toiminut, niin menettiin sitten ilman, mutta oli hauskaa. Nytten kello alkaa olla sen verran, että mua väsyttää, joten mä menen nytten suihkun kautta nukkumaan. Ja hei, mulla on pyyhkeenä tällainen pinkki pyyhe ja sit mä laitan tätä värinpitävää shampoota ja hoitoainetta, koska ne on pinkit. Mutta mun mielestä mä selviydyin tästä päivästä itse asiassa yllättävän hyvin ja musta tuntuu, että mä en tuu ihan hetkeen nyt kyllä laittamaan mitään pinkkiä enää päälle. Mä en tiedä, oliko tässä videossa mitään järkeä, mutta ainakin oli hauskaa, joten ehkä se on tärkeintä. Kiitos sulle, kun sä katsoit tän videon ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Woohoo! No niin, nyt täällä kaupassa. Okei, no ei, joo, ei, en blokauttelekaan.